Kiva kuulla, että sullakin oli jo ikävä, niin meilläkin, nimittäin avaruusjuttuja. Niillä lähdetään käyntiin tämän päivän 2.3. Sen jälkeen päädytään ihan muihin aiheisiin. Näin on Jussi Heikelä, mä Arto Koskelo. Mä luulin, että tarkoititte, että meillä on ikävä omaa ääntämme, mikä sekin on ihan totta. Ja se on vähän ihana taas puhua. Joku vähän niin kuin vihjaili siihen suuntaan, mutta olikin kyse avaruushommista. Markkinariippuvuus. Se on kavala tauti. Sitä korvaamaan meillä on asettunut tulonsiirtoriippuvuus. Ihana tulonsiirtoriippuvuus. Mihin Suomi on matkalla? Ollaanko jo lähestymässä kielikettä? Mikä tämä maan tulevaisuus oikein on? EVA, eli onko se nyt elinkeinoelämän valtuuskunta, kirjoitteli raporttia ennen kaikkea nyt näistä eläkkeistä ja siitä pommista, mikä tikittää. Ja mennään noihin keloihin tuossa vähän tuonnepana, mutta näin niin kuin keskellä viikkoa. Olisiko sun mitään Kiina-juttua? Mulla on vähän niin kuin nikat. Mä jätän sulle hei Kiina-jutun, koska tämäkin itse asiassa aika hyvä. Okay. Tämä rapsuttaa todennäköisesti just oikeasta kohdasta Kiina-juttu. Mutta mennään ensin tällaiselle vitun rasittavalle avaruuslennolle Andromedaan. Ei kai. Katsotaan, jos saadaan tuohon ruutuun tämmöinen huble-homma. Katsotaan, tämä taas sekoile. Aina sama. Huble jäi miettimään. No joo, se on perus. Se on tuo kiertoradan perussekoile. No niin, nyt se lähti lentoon. Tämä on siis oikeata matskua, tämä ei ole tehty tietokoneella, ystävät. Lennämme kohti Andromedaa. Pitäkää turvavyöt kiinni, laskekaa tarjottimet. Wow. Tässä on vielä vähän matkaa jäljellä, mutta sieltä se löytyy siis lähigalaksi. Katso vain. Mennään nyt zoomilla sitten ine. Nyt sä alat tajua, miksi tämä oli vitun rasittava. Tämä ei ole yhtään rasittava, mutta tämä on ärsyttävän hidas. Niin, siis tämä matka on aika pitkä. Rasittavaa on se, että kuin syvälle tämä menee tänne kaninkoloon, tämä ei ole ihmiselle hyväksi kohdata näin suurta mittakaavaa. On muuten Hublessa, niin huomaa, kun se on tuolla maan ilmakehän yläpuolella, niin resoluutiot on pikkasen eri kuin meikäläisen HD-telkkarissa. Mikä kusiaispesä, toi näyttää semmoiselta vanha-aikaisen television virityskuvalta, se on pelkkää tähtimassaa siellä. Kato vaan. No niin, kiitoksia. Hieno. Tiedätkö, tuosta tulee niinku pää rupeaa huimaan, ei oteta sitä enää ikinä uudestaan. Hyvä hublen jengi, ja selvästi kannatti laittaa he se tonne yläilmoihin, saadaan hyvänäköistä kuvaa. Hei, lisää rahaa avaruus, skifi-hommiin. Siirretään, tiedätkö, se kaikki rahat siihen, kaikki munat yhteen koriin. Tämä on niin kuin suomalaista elokuvaa aina puolustetaan silleen, että joo, no se suomalainen elokuva, että sehän oli ihan paska elokuva, niin sitä aina, joo, mutta siinä oli hyvänäköistä kuvaa. Josta, valaistus, se oli erittäin ammattitaitoinen. Oli kyllä paljon hyvää. Hei. Näytti ne pahvista lavasteetkin hyviltä. Se on ensi ilta bileissä aina. Joutuu kielikeskellä suuta miettimään, että mitä sanoa elokuvasta sen tekijöille. Hienoja suorituksia. Just näin. Kautta laidan. Joo, ei kun me liikkasin hyvänäköistä kuvaa. Sama kuin viinihommissa, kun sä maistelet viiniä, sitten sitä tuottaja kysyy, että mitä mieltä sä oot, niin sitten pitää aina vaan saada, tosi kiinnostava. Se on niin kuin, tiedätkö, tai... Oi jumalauta. Parempi olla sanomatta yhtään mitään siitä tulevaa ongelmaa. Ei se mitään, mutta hei, nyt mä olisin valmis sille Kiinalle. Nyt mennään Kiinaan, nyt oikeasti ryminällä Kiinaan. Siis Xi Jinping ja Kiina on niinku keskittynyt viime aikoina kuseskelemaan omaan notskiin ja savu sieltä nousee. Ai. Hän ovat siis ensin panivat Jack Maan kuria sen jälkeen erilaisia muitakin sektoreita. Muun muassa tämmöistä tuutorointiopiskeluala, joka on yllättävän iso bisnes, niin sen ne laittoi sitten kyykkyyn. Ja sitten on nyt sulanut vähän noista kiinalaisista firmoista pörssiarvoa. No joo. $1 billion, siis 1,000 miljardia. Okei. Okay. On sulanut arvosta pois, se on aika paljon rahaa. Katsotaan vaan, joo. Noniin. Niin tulee vähän sellainen fiilis, että en nyt sitten tiedä, kun se Kiina on tehnyt niin oikeat ratkaisuja tässä niin kuin talouden näkökulmasta monta vuosikymmentä, niin onko meillä nyt käsillä sellainen vuosikymmen, jolloin Kiina sössi oman menestyksensä. Seuraava esimerkki, mistä mä itse asiassa halusin niin kuin puhua, joo, on tämmöinen Pekingin niin määräys siitä, että lapsukaiset eivät saa enää pelata tietskaria. Okei, ilmeisesti... Se näivettää kansan osan ikävällä tavalla, eikä enää palvella puolueetta niin kuin pitäisi. Voitaisiin kohta spekuleerata, että mitkä ne todelliset syyt on, mutta mietit tätä. He ovat sanoneet, että alle 18-vuotiaat saavat pelata tästä lähtien enää perjantaisin, lauantaisin, sunnuntaisin kello 8-9 illalla. Oho, tulee vähän ruuhkaa linjoille. Se saattaa serverit käydä vähän kuumana. Kaikkina muuna aikoina puolue kieltää videopelit. Tämä on niin tämmöinen 80-luvun kristillisen konservatiivin märkä uni tuolla Yhdysvalloissa. Kielletään, tiedätkö, ritari-ässät ja
Ja mähän ymmärrän niin kuin siis Nintendon pelit. Jos nyt tälleen vapaasti käännettynä, niin tämähän on oppiumia kansalle. Se on ihan selvä nämä tietokonepelit. Me ymmärretään se. Mutta eikö jumalauta nimenomaan sen takia kannattaisi... Itsehän ne tekee tässä vihollisia itselleen, kun nuorisohan saa kaikkea hulluja ideoita, jos niitä aina purkaa. Nimenomaan syöttäisi vasta sinistä pilleriä digitaalisen oppiumin muodossa, niin pysyisi, tiedätkö, turtana se kyllä nuoriso, joka saattaa ryhtyä jopa poliittiseksi, jos sillä ei ole mitään tekemistä. Niin, keksii kaikki tyhmiä ideoita. Ja. Mä vähän luulen, että tässä on kyse jostain ihan muusta kuin nuorison terveyden pohtimisesta. Onko tässä... Peking on huolissaan, mutta eri asioista. Mä luulen, että tuolla verkkoympäristössä, peliyhteisössä on saattanut levitä poliittisia viestejä sen verran paljon, että Peking on kokenut, että heillä ei ole kontrollia siihen maailmaan. Aivan. Yksi tapa estää tällainen epämääräisen varjoviestintäkanavan valta on yksinkertaisesti töpseli ottaa. Joo, ja tällaiset niin kuin pelit tai ylipäänsä vaikka e-sports-maailma tai laajemmaltikin se koko peliyhteisö, niin on perkeleen kansainvälinen. Ja siinähän tulee sellaisia ärsyttäviä asioita, että se tietysti se paikallinen nuoriso keskustelee vastinpariensa kanssa ympäri maailmaa ja toteaa, että mitä helvettiä, teillähän on niin kuin hyvä meininki siellä. Mutta mä en tiedä sitten, että auttaako se, että jos sä rajaat sen 8-9 väliin illalla, niin tuleeko siitä jotenkin nyt sitten kiinalaiselle voimaantuneempi olo? Tämä on ihan pöhköä. Ja tässä niin kuin tavallaan alkaa piirtyä esiin semmoinen poliisivaltiomaisuus, mikä nyt kiinalaisessa järjestelmässä on ihan siellä kovassa ytimessä. Sitten semmoinen fiilis tulee myös, että on raha, on raha. Nyt ei ole niinku rahasta pulaa, kun sä voit tehdä ihan mitä vaan sun taloudelle. Edelleen menee lujaa. täytyy kunnioittaa sitä. Mm? Joo, aika häkelmätöntä. Mutta joo, onko tietoa vielä, että siis onko tämä niinku ehdotuksen asteella vai onko tämä jo käytännössä näin tällä hetkellä? Tai minkä tyyppinen niinku tilanne on, että... Saako Kiinan nuoriso nyt edelleen pelata tällä viikolla? Mä en tiedä, onko se nyt tullut voimaan justiinsa vai ei, mutta siis tämä uutisoitiin just tämä päätös. Yleisesti joo. Kiinassa ollaan aika sillä tavalla ketteriä. Puhutaan yli miljardista ihmisestä, mutta yhdellä mahtikäskyllä niin hommat yleensä kyllä sitten... Se oli eilen voimassa. Mä muistan, että ihan nopeana side storyna. Kattelin, Yleltä tuli tällainen Kiina-dokkari, jossa kerrottiin tästä niin kuin uudesta nuoresta ikäluokasta, joka menee kaupunkeihin töihin ja sitten menee katsoa aina niin kuin hillbilly-vanhempiinsa sinne maaseudulle, jotka niin kuin tyyliin tuossa syväkyykyssä syö riisikiposta juttuja ja sitten ne on oppinut itsestä niin kuin, tiedätkö, kaupungin amerikkalaista hapatusta. Ja on omaksunut paikallisen kallion slangin. Ja, kyllä. Ja tästä ne katsoo niitä vanhempia, jotka nukkuu lehmän kanssa samassa huoneessa bambupedillä. Ja hei maalaiset. Ne tulee Jacques Cousteau-pipo vähän vinoilla. kertomaan vanhemmille. Että kaikki, jotka Helsingissä asuu, saattaa tunnistaa tämä ilmiö. joo. No niin. Mutta anyways, niin siinä dokkarissa oli sitten tällaisia muutamia tällaisia perheitä kuvattuna. Ja sitten toden totta, yhden vanhempien talo jäi tällaisen patorakennelman alle ja sinne ilmoitettiin vaan, että okei, teillä on niin kuin viikko aikaa siirtää tämä talo. Viikko? Teillä on niin muutama päivä aikaa siirtää tämä talo ja kaikki, mitä tässä on, niin tyyli 100 metriä ylös tuota mäkeä, koska tässä on vettä, I kid you not, sen ja sen päivän jälkeen. Ja sitten se koko hökkeli siirtyi sitten sinne niin kuin ylös mäkeä. Sitten vesi tuli ja... Sitten se on siinä. Pakko on paras muusa, siinä kohtaa alkaa sitten tapahtua. Rupet kantaa tiili kerrallaan sitten sun mökkiä sinne ylös. Joo. Sekin veti se pieni, tiedätkö, 160-senttinen papparainen. Niin se painoi sen karmeen kokoisen puupiirongin selkäänsä ja veti sen kaa ylämäkeen. Ja karseeta. Ehkä tuossa Kiinassa niin vielä näkyy se, että se peliyhteisö voi levitä vääränlaisia viestejä, mitkä pitää suitsia, mutta saattaa myös olla, että puoluetta huolettaa se, että tuo nuorisukupolvi ei ole poliittisia, ne ei ole kommunisteja. Mm-hmm. Ne ei koe semmoista yhteyttä siihen aatteeseen välttämättä sillä tavalla kuin edelliset sukupolvet, vaikka heitä indoktrinoidaan päiväkodista asti siihen. Mm-hmm. Mä en tiedä. Tiedä, tässä on niin kuin pyrkimyksenä saada nuoriso pois paheiden parista hyveiden pari, eli lukemaan Xi Jinpingin koottuja teorioita kommunistisen kapitalismin voittokulusta. Kun mä en tiedä, että miten Kiinassa kai on niin kuin fiksua pelätä tuota puoluetta, niin mä voisin kuvitella, että sellaisen niin kuin perusti, että se kasvavan nuori, niin tavallaan, että me ollaan käyty sitä läpi, että miten
indoktrinoidaan, niin kuin sä sanoit tässä äsken, niin kuin tavallaan lähtien siitä, että siinä missä meillä mennään partioon tai johonkin niin kuin aika usein junnuna, niin siellä ollaan pikkupioneereissa ja sitä kautta sitten niin kuin puolue on koko ajan sun elämässä läsnä. Mutta onko se niin kuin 1984 niin kuin tyyppinen se, että tavallaan että onko se pelko niin kuin se suurin asia, mitä ne siitä puolueesta miettii? Se on niin kuin mielenkiintoinen kela. En mä usko, että ne osaa pelätä, ne on tottunut siihen hommaan. Mm. Totta kai se aika kesken. Niin. Mutta mennäänkö tuota Kiinasta Suomeen, koska meillä olisi tässä yksi maa, jonka tulevaisuus pitäisi pelastaa. Hei, ja nyt vähän niin kuin Pertti Salolainen pelasti merikotkat paljain käsin, niin 2/3 ottaa nyt levele harteilleen koko suomalaisen eläkerahasto ja siihen liittyvät ongelmat. Tämä on jotenkin raskas asetelma. Kun välillä tulee sellainen olo, että kun näistä puhuu, niin on sellainen olo, että että onko tässä niinku itsekin läyhäämässä jotenkin, kun näkee aika paljon ongelmia horisontissa. Ei jotenkin usko tämän nykyisen järjestelmän kestävyyteen. Tämä ei ole kovinkaan resilientti tällä hetkellä. Mennään kohta yksityiskohtiin, mutta välillä tulee sen olo, että tästä ei edes haluaisi puhua. Mutta sitten taas toisaalta tuntuu, että et mikään ei ole tärkeämpää kuin nyt yrittää niinku muodostaa tästä joku järkevä koherentti kokonaiskuva. Ja sitten tässä on monta kertaa se, että jos sä puhut näistä, niin sitten ensimmäinen vastaväite tuntuu olevan niin kuin, että niin, eli siellä kokoomuksessa varmaan mietitti jo kieli pitkällä näitä juttuja, mutta koska yksityistetään kirjastot. Niin, koska aika usein se, mihin tämä tulee, tämä keskustelu, kun puhutaan välttämättömistä rakenneuudistuksista ja näin poispäin, niin se tulee sen, niin kuin sen julkisen talouden pienentämiseen, ainakin niin kuin sen välttämiseen, että se kasvaisi edelleen. Mutta pyritään ohittamaan tämä karikko. Pakko tästä aiheesta puhua. Joo. Eva julkaisi hyvän raportin asiasta. Mä luen siihen alkuun nyt keskustelun pohjaksi, mitä siitä sanottiin tuossa. Toisin kuin julkisesta keskustelusta voisi päätellä, hyvinvointivaltiota ei ole ajettu alas viimeisten vuosikymmenten aikana, vaan kasvatettu. Suhteessa talouden kokoon muun muassa sosiaaliset tulonsiirrot sekä sosiaali- ja terveyspalvelut ovat kasvaneet jatkuvasti, kirjoittaa ekonomisti Sanna Kurronen. Ja Hesarin artikkelissa, joka käsittelee tätä raporttia, todetaan, että suurten ikäluokkien päästäminen eläkkeelle noin 60-vuotiaana oli virhe. Ja sitten kun sieltä noukitaan tällaisia yksittäisiä lukuja, jotka on niin kuin siinä mielessä aika isoja, niin 500 000 on sellainen määrä ihmisiä, mikä tulee tässä seuraavan 30 vuoden sisään. Niin kuin, että meillä on 500 000 ihmistä enemmän, jotka on niin kuin yli 75-vuotiaita, eli eläkeläisiä, mistä pitäisi yhteiskunnan pitää huolta. Jatkuvasti, okei. Okay. On ja sitten kun eläkejärjestelmä rakennettiin sillä ajatuksella, että sitten kun sä oot niinku oman leiviskäsi hoitanut, niin sitten sulla on tiedätkö, pari hassua, ehkä muutama vuosi aikaa, joo, sellaista rauhallista vanhuutta. Mutta nyt yhä useampi elää yli 90-vuotiaaksi, niin se tarkoittaa, että se saattaa olla kolmanneksen elämästä eläkkeelle. Se on aika kallis se systeemi. Tätä ne ei pystynyt silloin arvaamaan, kun se todella pantiin pystyyn, niin keski-ikä lienee jotain 68 vuotta, eli porukka veti posket lommolla punaista noraa ja sitten kuoli metsätöissä saappaat jalassa. Kyllä, Kosanderia loput ja sen jälkeen pumppu leikkasi kiinni niin kuin 64-vuotiaana, niin ei tarvinnut maksaa mitään eläkkeitä. Julkisista menoista eläkkeisiin menee jo lähes neljännes. Kun surkeaan väestökehitykseen yhdistetään pian 15 vuotta jatkunut olematon talouskasvu sekä pohjalle kasautunut velka, hyvinvointivaltion pelastaminen voi osoittautua mahdottomaksi, tässä kirjoituksessa todetaan. Ja toi pelkästään niin kuin toi eläkepaketti. Tyhmää vedellä näitä ulkomuistista näitä lukuja, mutta se on tyyliin niin kuin se, mitä on luvattu eläkkeinä ulos. Et jos nyt ajatellaan, että maksettaisiin se kaikki, mitä Arto Koskilolle on nyt kerryytetty ikään kuin eläkettä sinun takiasia, tulisi niin päivä, jolloin kaikki saa tavallaan sen kaiken käyttöön. Se on suunnilleen niin kuin nelinkertainen määrä fyrkkaa, mikä on luvattu ulos, kuin mitä on oikeasti olemassa esimerkiksi näillä eläkevakuutusyhtiöillä, näillä jäteillä, Elot ja Ilmariset. Ja sehän on niin kuin, vähän niin kuin ponsityylinen tilanne. Niin. Se on rakennettu sellaiseksi sen takia, että yleisesti ottaen sitä liikkumavaraa on. Mutta tämmöisen rakennemuutoksen ikässä, niin kyllähän se on teoriassa mahdollista, että jos lainahanat esimerkiksi jostain syystä kansainvälisen talouden karikoissa menee kiinni, niin tämä systeemi menee saman tien defaulttitilaan. Meillä ei ole fykyä tähän hommaan. Ei olekaan. Ja sitten kun sä yhdistät tähän käsittämättömään huoltosuhteeseen, eli siihen, että yhä pienempi määrä ihmisiä, jotka kerryttää niitä verorahoja, niin kustantaa sitten
etenkin eläkkeellä olevia ihmistä, mutta myös sitten tietenkin työttömiä ja koko muun niin kuin yhteiskunnan toimintaa. Puhutko nyt yhteiskunnan loisista? Siis ne yrittäjät, niin jotka... Ne yrittäjät, hei, jotka joo. Toi oli muuten hyvä keskustelu, kun mä tiedän, mihin sä viittaat. Koska loisiminen verbihän on eri asia, kun kutsuu jotain ihmistä loiseksi. Okay. Ja siinä tahallaan väärin ymmärrettiin, kun sanottiin, että loisiminen nyt tarkoittaa semmoista lonnimista, että sä et oikein, niin kun, tiedät, sä oot muurahainen, joka lekottelee ja soittelee pientä viulua, niin se on eri asia, kun kutsuu loiseksi. Kyllä. Toi sekoitettiin tahallaan siinä tota debattissa, mihin sä viittaat, mutta me ollaan siis tässä semmoisessa tilanteessa, Hesarin mukaan, että Kelan maksamia etuisuuksia sai viime vuonna suomalaisesta väestöstä 80%. Sosiaaliturva syntyi vähentämään. Mitä 80%? 80% sai Kelan maksamia etuuksia. Niin okei, okay, jokainenhan saa, kun sä meet johonkin lekuriin tai muuhun, niin sä saat sen. Mutta se kuulostaa silti aika jännältä lukemalta. Täällä sanotaan, että sosiaaliturva syntyi vähentämään ihmisten riippuvuutta markkinoista, mutta asetelma on nykymenolla kääntymässä päälaelleen. Suomessa markkinariippuvuutta on korvaamassa mainitsemasi tulonsiirtoriippuvuus. Niin. Nyt jos ihan nopeasti, markkinariippuvuus kuulostaa todella vakavalta sairaudelta, mutta siis markkinariippuvuus nyt kai siis käsittääkseni tarkoittaa sitä, että no mitä se tarkoittaa? Lähdetään nyt siitä. Niin, se pitäisi varmaan avata se, joka sen sanan on käyttänyt, mutta ilmeisesti hän on, jos mä tulkitsen, ja hän on halunnut sanoa, että me ollaan tulonsiirtoriippuvaisia. Sitten hän on lähtenyt siitä peruuttamaan, rakentanut sen lauseen. Se kuulostaa tosiaan markkinariippuvuiselta taudelta, mutta lähtökohta on se, että jostain sitä rahaa pitäisi tulla ja yleisesti ottaen se tulee työnteon kautta. Mm. Joo, ja siis tämä, mitä mä puhun näistä loisista ja muusta, niin se on hassua, miten viime vuosina se on muutaman kerran käännetty nimenomaan somessa joidenkin vasemmistoaktivistien toimesta sillä lailla, että näähän yhteiskunnan suurimmat freeloaderit on nämä, jotka eivät ikään kuin ole päivätyössä, mutta jotka kerryttää niin kuin veroja ihan helvetisti tai investoi yrityksiin, jotka työllistää ihmisiä, niin et he on niin kuin ikään kuin yhteiskunnan vapaamatkustajia. Toi on aika niin kuin perversi tapa ajatella sitä. Toi tulee suoraan Marxin kirjallisuudesta, missä nimenomaan nähtiin turhana se porukka, joka omisti pääomia. Nimenomaan tuotantovälineiden sosialisoiminen oli siinä niin kuin ytimessä, ja no, sehän meni ihan kohtuullisen hyvin niin kuin startti tuolla Neuvostoliitossa, mutta ehkä se nyt ei sitten loppujen lopuksi ollut kovin hyvä idis kuitenkaan. No niin kuin talouden vinkkelistä ja ihmisoikeuksien vinkkelistä. Joo, ei mennä siihen päätyyn, koska Mutta tilanne on siis se, että jokaisen suomalaisen pitää tehdä nykyistä enemmän töitä ja yhä harvemman elää sosiaalietuuksella. Tämäkin on semmoinen lause, mitä ei niinku tarpeeksi usein ehkä suomalaisessa keskustelussa kuulla. Mutta se, mikä on erokkuus tietysti tässä systeemissä, kun tosi moni saa, niin kuin itse tuossa totesit, 80% on saanut jotain niinku Kela-etuutta, niin sen erokkuus tulee siinä, että ihminenhän kokee olemassa saama puolella, että nyt saa nyt vähänkin jotain, niin mun on helppo puolustaa Kelaa, koska mulla välähtää lampu soimaan, että hei, mähän sain silloin sieltä ja sitä. Niin, me ollaan kaikki tavallaan stakeholdereita. Niin. Tai melkein kaikki. Niin. Ja vasta sitten, kun ihminen kokee olevansa kokonaan sen ulkopuolella, että hän ei saa etuuksia, niin se on tietysti valmis alkaa heittelemään kiviä. Niin, ja sitten tulee tämä keskustelu nettoveronmaksajista, mikä myös on punainen vaate. Sitä voi kritisoida ihan oikeutetusti, kun sanotaan, että esimerkiksi jos sä nyt oot julkisella sektorilla duunissa, joo, niin silloin sun palkka maksetaan verokertymästä. Mm. Niin silloin sulle mitä suuremmalla todennäköisyydellä maksetaan, sinun investoidaan enemmän yhteistä rahaa kuin mitä sinä maksat takaisin veroina, muutenhan se olisi yli 100% vero, eikö niin? Mm. Niin sitten se on punainen vaate sanoa, että nettoveronmaksajia on liian vähän. Ja sitten sitä kritisoidaan sanomaan, että et ei me voida määritellä kukaan nettoveronmaksaja, koska jossain kohtaa elämää suliskee syöpä, ja sitten sen jälkeen katsotaan sitten, kun sä kuolet, että olit sä nyt sitten nettoveronmaksaja vai et. Ja, okay, eli tavallaan ketään ei voisi niinku osoittaa sormella ja todeta, että onpa siinä hyvä veronmaksaja. Niin. Mutta se on tietenkin tämmöistä semanttista spinnausta, koska on ihmisiä, joilla on niin isot tulot, että voidaan olla varmoja, ettei he 25 syöpää ehdi sairastaa. Joo, kyllä. Eli vielä sitten tosi paljon kröökiä. Mutta jos tähän vielä tähän itse iso aiheeseen, tähän, että kun Ruotsi, aina puhutaan Ruotsista, että okei, ne teki vuosituhannen vaihteessa kivuliaat rakennemuutokset, ja sitä kautta niin kuin Ruotsin julkinen talous on nyt sitten ihan toisella uralla kuin Suomessa, ja ehkä näin onkin. Mä luulen, että meitä vaivaa, niin kuin, että suurin tavallaan ongelma tässä on se, että yksinkertaisesti tämä hyvinvointivaltiousko on meillä niin vahva, ja sä oot niin kuin ihmishirviö,
jos sä vastustat julkisesti sitä. Tästä me on puhuttu, että se on nostettu tavallaan uskonnolliseksi fetissiksi. Mm-hmm. Se on nostettu jalustalle pyhäksi lehmäksi. Mm. Ja nyt tämä on ongelmallista erityisesti sen takia, että hyvinvointiyhteiskunnan pitäisi järjestelmänä olla keino, millä päästään parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen, ei päämäärä itsessään. Mm-hmm. Sama asia kuin se, että niin kuin joku jossain Twitterissä huutaa, että rakastaa veroja, niin se on vähän kiusallista luettavaa sen takia, että se on vähän sama kuin sä huutasit, että mä rakastan rangaistuksia, mä rakastan määräyksiä. Joo, me tarvitaan veroja, me tarvitaan määräyksiä, me tarvitaan ehkä rangaistuksia tähän yhteiskuntaan, mutta se, että sä julistaudut ihmiseksi, joka niitä rakastaa, niin sitten tulee vähän sellainen nolofiilis. Kyllä, kyllä. Kamaa. Niin tuossa on se sama, että kun itse tarkoituksessa nostetaan se hyvinvointivaltio, joka sitten nostetaan kritiikin ulkopuolelle, ja esimerkiksi tästä niinku huoltosuhteesta ja tästä niinku käsittämättömästä tilanteesta, missä me ollaan, tämän rahoituspohjan kanssa, että me joudutaan ottaa hyvinäkin aikoina hulluna velkaa, niin sitten ei saisi puhua, koska jos sä puhut, niin sit sä oot epäempaattinen, jonkin sortin ihmisvastainen hirviö. Joo, ja sitten esimerkiksi koulutuksesta. Et nyt ne leikkaavat koulutuksesta. Miksi haluatte tyhmentää kansaa? Kuinka niin monta akateemikkoa me tarvitaan? Ja nyt niin kuin, mulle sitä mitään vastaa, että meillä olisi jokaisella niin kuin doktorihattu, mutta en mä välttämättä koe siis niin, että meidän pitäisi kaikkien maksaa kollektiivisesti se. Et, jos koulutuksesta joku on yrittänyt välillä leikata, niin siitä tulee niin karmeet nälvinnät sille, että näpit jää ihan oikeasti lipaston väliin. Kyllähän siellä on jo leikkauksia tehty ja se on niin kuin tämmöisiä oireilua siitä, että meillä ei niin kuin riitä rahat tähän järjestelmään, mikä me on luotu. Ja mä en millään tavalla usko, että se kaikki on tarpeellista, se, mitä se järjestelmä kuluttaa, vaan siellä on sellainen valtava tehottomuus, armaada työntekijöitä, jotka itse asiassa niin kuin on ikään kuin sen koneen käyttäjiä, jotka ei varsinaisesti tuota meille mitään niin kuin varsinaista hyötyä, jos ymmärrät, mitä tarkoittaa. Että siellä on ihan varmasti asiat, mitä pitäisi leikata. Mutta on hassua, kun sanotaan suoraan, että jokaisen suomalaisen pitäisi tehdä enemmän duunia, jos tästä halutaan tästä rämeiköstä päästä niin kuin yli ilman, että hukutaan. Niin. Niin samaan aikaan sitten vasemmisto erittäin populistisesti Sanna Marinin johdolla puhuu 4 päivän työviikosta tai 6 tunnin joo, työpäivästä. Joo. Niin nämä kaksi asiaa ei nyt niinku kohtaa vaan laisinkaan. Ja se on tosi huolestuttavaa ja vastuutonta, että meillä on sellainen hallitus, joka edes vilauttelee tällaisia mahdollisuuksia tilanteessa, missä on ilmiselvää, että ei se ole mahdollista. Kyllä, koska sitten pitäisi tehdä, vastapalveluksena pitäisi purkaa aikamoinen määrä. Jos mä muistan oikein, että Suomessa on suunnilleen tyyli 700 000 ihmistä töissä julkisella sektorilla, jos meidän koko työvoima on joku vähän vajaa 3 miljoonaa ihmistä, siis 2,8-2,9, niin sulla on käytännössä niin kuin siis melkein 25%. Siis tosta jengistä on niin kuin julkisella sektorin duunissa. Ja nyt with all due respect, niin sehän menee meidän kaikkien yhteisestä rahasta sen 25%. Niin jotain tarvitsisi tehdä isoin rakenteellisesti, että olisi mahdollisuus maksaa jengille niin kuin 5 päivän liksa 4 päivästä viikossa. Koska kuningas on kuollut. Kauallakin on kuningas.